Ja se on huomenta. Siponga, Filippiinit, bambutalon valmistus. Rillit menee huuruun. Olin tuossa muutaman päivän tauolla. Halusin vähän ottaa taukoa, kun toi hammas meni vähän huonoksi ja muutenkin vähän ottaa aikaa. Mutta poistettiin viisauden hammas ja se oli aika kipeä ja se on vieläkin itse asiassa. Siitä on nyt jo, tää on nyt jo 3. päivä. Täällä on hyvä bambuu ja sitten ei niin hyvä niin kuin näkee, niin tosta täytyy taivuttaa se suoraksi. Tänään on hiukan laittanut, mutta nämä on eilisen. Todennäköisesti en tänään saa loppuun, mutta sille ei voi mitään. Se ottaa aikaa minkä ottaa, kun siis tämä itsessään ei niin kauheasti vie aikaa tää naulaaminen. Tai kyllä siinäkin menee, kun mä joudun jokaisen melkein laittaa. Mutta sitten toi pilkkominen, kun noita ensin pitää löytää tuolta sopiva ja sit pilkko. Ja tossa on nyt pari, mitkä mä sitten varaan aitamateriaaliksi. Niin en ihan noin pitkiä ole, mutta kaikki menee hyötykäyttöön sitten. Kyllä, mutta se on joku 2,30 korkea. Tai siis pitkiä tarvii olla, kun se menee vähän maan sisään. Sillä että mä mahdun itse sieltä alta kulkemaan sitten, kun mä teen sitä. Melkoisesti tulee roskaa, mutta toki kun laittaa johonkin kuivaan paikkaan, niin se on hyvä sytykettä sitten, kun tulee grilli. Muuten kaikki täällä ennallaan ja nyt kun toi aurinko vihdoin ja viime hiukan rupesi näkymään. Siis koko viime yö sato ja sen takia täällä on hiukan haaste pysyä pystyssä noissa mutapaikoissa, mutta hyvin muuten menee toi, ei siinä. Mutta mun on tarkoitus lähteä käymään tuossa Sipongassa hakee rautakaupasta, niin vihdoinkin verkkoa. Toivotaan, että siellä nyt ainakin on. Ja sitten naulojakin on niitä nyt vielä aika hyvin, mutta ei noin riitä tähän näin. Ja sitten oli ostoslistalla oli jotain muutakin. Varmaan sitä suoja-ainetta ainakin. Ja kaikkea pientä ja ehkä vähän ruokaakin. Jos mä kävisin siinä Prince-kaupassa, en ole vielä käynyt siinä ja näin poispäin. Mutta tie on tosi liukas ja voi olla, että mopolla ei ilman kaatumatta pääse. Niin jotenkin tuntenut nyt yhteenkuuluvaisuutta, kun välillä tulee katseltu. Täällä mä en pysty YouTubeen edes oikeastaan katsoa, että se yhteys ei ole niin vakaa. Mutta kaupungin sitten tulee välillä katsottua, niin Itzy Boots, sellainen hollantilainen nainen, joka ajaa ympäri maailmaa, niin jos se on jossain Kamerunissa mennyt, niin siellä on vähän samanlaista mutta homma kuin täällä. Sataa ja liukasta ja joo. Mutta tosiaan, niin, ja nyt mä pystyn enempi ja enempi olemaan täällä. Mä löysin sellaisen videon pakkausohjelman. Toivottavasti tämä video on siedettävän laatusta vielä, niin se on niin pieni, että mä pystyn täälläkin sen lataamaan sitten että ei tarvi nyt kaupunkiin sit sen takia mennä, mutta kyllä siellä on sitten taas muita asioita, minkä takia tarvii mennä. Mä koitan tämän vetää tuohon viereen ja naulata nyt ja jatkan tätä varmaan tunnin verran ja sitten ehkä enemmänkin, että se on kuiva. Arska on muuten tuonut kompostiin lisää, se on tosi hyvä asia. Mä saan mulla on siemeniä taas mukana ja potitan lisää ja mitä mulla on tuolla teltan vierellä, niin siellä ei ihan hirveästi vielä ole kasvua, mutta toivottavasti ne ei ehtinyt kuivahtaa, kun ei niitä ollut kasteltu, mutta jes.
Mutta jatketaan. Nyt alkaa sitten sähköä tulemaan, eli aurinko paistaa tähän näin, niin mä keräsin kamat. Melkein tossa on 1/3. En tiedä, jos tänään saisi sitten tuohon 2/3 ja huomenna viimeiset sitten. Tuonne päätyyn tulee vähän erilaisesti, niin täytyy tehdä rakenteet. Mä en niitä tee nyt vielä, mutta nämä sivut on niin valmiita. Tähän tulee sitten päälle seinärakenne. No niin, katsotaan, saanko mä jostain edullisesti oikein puutavaraa vai pyrinkö mä tekemään kaikki pampusta, mutta joka tapauksessa tätä tarvii aika paljon lisää. Ei se kovin iso toi pino enää tuolla on. Melkein puolet on mennyt. Mä otin tuolta kauempaa, no on siellä 2 semmoista huonoa vielä. Ei nyt ihan puolet, mutta tähän menee nyt. Siihen tulee 5-6 tämmöistä sälettä tulee yhdestä pampusta, niin kyllä tuohon nyt ainakin 15 vielä menee, veikkaisi. Tää on 237 pitkä tää, niin et kyllä aika monta saa vielä pätkiä. Se tässä nyt harmittaa, kun toi pilkkominen vie aina niin paljon aikaa. Se on vähän semmoista hommaa. Mä en tee sen takia niin säle kerrallaan, että jos hakkaa koko aika, niin se ottaa aika hyvin käsien päälle. Niin koittaa välttää sitä, ettei tule mitään ongelmia. Niin. Mutta eiköhän toi tie nyt ole sen verran kuiva, että mä pääsen toivotaan niin vähän rautakauppaan ja muuhunkin kauppaan. Muihan video. En huomannut, että siellä on pahan näköinen sadealue. Jos mä nyt oikein luen noita pilviä, niin ne on menossa niinku tonne. Mut on siellä saattaa olla, että tänään sataa taas. Tai todennäköisesti sataa. Ei tässä oikein muuta väliä ole mennä, niin onhan mulla sadeasuste, jos oikein huonosti käy, mutta joo, ei auta, mentävä on. Kävin tässä, mutta ei ollut sitä verkko tarpeeksi vahvaa. Tämä on se kauppa, mistä Arska on hakenut mulle kamaa. Iso, hyvä, halpa kuulemma. Mutta ei nyt. Tossa on toinen, mä käyn katsomaan. Tässäkään menee vaikeaksi nyt taas. No, täytyy katsoa jostain. Tässä on tämmönen uusi kauppa. Tässä on kaikenlaisia. Käy kokeilemaan vielä mitä siellä on tai katsomaan. Ihan hyvä tietää tulevaisuuttakin varten. Tää olikin ihan tällainen lähinnä muovia ja kaikkea kodin tarviketta, mutta vielä en ainakaan löytänyt semmoista tarjotinsysteemiä, mikä auttaisi mua kasvatuksissa, mutta mä katselen vielä. Jotain pikku juttuja pyykkipoikiin ja yhden kahvimukin ostin, mutta ihan hyvä kauppa, siis kodin tarvikkeet, keittiötarvikkeet. Ei tarvitse kaikkien Lazadasta tilata, mutta en tiedä miten toi ihan kiva lähteä tonne sateeseen, mutta ei se auta. Tosi hiostava ilma, mutta on mulla sadetakki onneksi. Se oli melkein tyhjänpäiväinen reissu. Onneksi en kastunut pahasti. Hiukan tiuutta, lasit on vähän pisaroita ja no, ruokaa vähän, jotain pientä. Mut mun täytyy, kun ei sada, niin mä menen tohon paikalliseen kysyä, kun siellä sitä verkkoa on, mutta kun se loppuu, niin jos ne on jo tilannut lisää tai koska. Nyt täytyy mennä sisälle ja alkaa sataa enemmän. Tosi semmoista on-off sadetta. Nyt hiukan jopa aurinko näkyy, voi olla, että se loppu, mutta en nyt vielä levitä työkaluja tuohon. Ja toisaalta mä mietin, että mä laittaisin noin moringat nyt, mutta
Hokasin just, että en mä ole tehnyt tästä paikasta oikein semmoista kunnon esittelyä, mutta tietysti moni asia ei ole ääni meinaa mennä täällä, kun sataa ja tuulee ja silti on lämmin. Tää on niin outo yhdistelmä, kroppa ei tää oikein sietää, mutta mä oon puhunut aikaisemmin tosta niin sanotusta Parankai Road, eli kunnan tie, mikä on kinttupolku. Ehkä ne haaveilee joskus sen laittavansa. Mutta jos tämä ikinä lähtee tämä farmi ja saadaan oikeasti tästä sillain niin kuin tuottamaan, niin toi loistava idea, minkä Arska tuohon toteutti, mikä ei ole kyllä hyväkuntoinen vielä, mutta tie tuossa farmin sivussa se ei vie paljon kasvatustilaa. Ja no, yhteys siihen on vähän hankala, mutta että ainakin kun meidän farmihan yleensä aina sellainen, että ihmisiä paljon vierailee ja sitten tietysti täytyy olla helppo kuljettaa ne tuotteet pois. Niin se, että toi olisi niin kuin suht hyvä, niin sit mä luulen, että seuraavien naapurien kanssa pystyy tulevaisuudessa pääsee neuvottelemaan, että saa sitten laittaa sinne kulkuyhteydet. Tiedä hänestä, mutta toi on nyt tällä hetkellä niin kuin tavallaan paras. Joten ihmiset tulisi tälle farmille ainakin niin kauan kuin meillä on pelkästään tämä. Jos oikein tosi hyvin menee, niin sitten toihan maa ostetaan myös. Ja sitten tuo ylhäällä oleva osuus, mutta ei haaveilla nyt liikaa. Mutta mä en ole tehnyt sellaista kunnon niin kierrosta tähän. Mutta jos ajatellaan nyt, että tästä tuut, mä tiedän, että sieltä on tulossa jo useampikin jopa Suomesta saakka. Ja täältä Filippiineiltä on tosi moni ilmoittanut tulevansa kylään, kun tää rupeaa olemaan joskus sitten 4 vuoden päästä tai jotain valmista. Mutta no ehkä mä nyt tän saan ainakin tän mökin valmiiksi. Mutta ei siitäkään hyötyä muille. Ei ole kahvila tämä vielä. Mutta voi tässä ottaa kahvikuppiset sitten tästä terassilla. Okei. Ja toi ihana varrosto tervetullee. Ja tähän, tossa missä mopo on, niin siihen tulee portti sitten. Ja tarkoitus on tosiaan nämä molemmat osiot niin kun, siis tää on yhtenäinen maa, mutta tuolla on se, kohta näette, niin se polku, niin se katkaisee tämän tavallaan. Ja no, mä en tiedä montako ihmistä sitä käyttää. Ei siitä mene niin usein, että jos ne pystyy siirtymään tähän näin, niin sitten se on toinen story. Mutta nyt täytyy elää sillä, että se on heidän käytössä, siis yleisessä käytössä. Mutta tullaan sitten takaisin tämän puolen tuota alakautta, mutta raja menee tosiaan, noin koukokset näkyy aina tossa, niin siinä on tommonen selvä penger ja siellä on tasaisempi, se on varmaan man-made, eli se on ihan tehty tollain. Mutta mennään tähän tuli se keittiöpuutarha, mistä mä oon puhunut jo, eli omaa ruokaa. Ja sitten näistäkin mä oon monta kertaa sanonut, että nämä käytävät on sitten meidän kanojen laidunusaluetta, plus sitten kanojen jälkeen siinä kasvatetaan. Eli voi hyvin kuvitella, että vaikka puolen vuoden päästä, niin tässäkin kasvaa jo maissia tai kurpitsaa tai pataattia tai jotain. Eli se ei ole tyhjä. Nyt siinä on muutama chili siellä täällä ja rikkaruoho. Mutta se on ihan sitä mukaan, kun sitten voimat riittää. Ja no, nyt se ääni meinaa lähtee. Anteeksi.
Tietysti sitten kun farmi rupeaa tuottaa, niin sitten tähän tulee kyllä apulaisia, mutta noi sukulaiset on nyt niin ollut sitä mieltä vähän, että he ei niin halua enää sekaantua. Se on ihan ok, mutta se on oikeastaan parempi, koska me saadaan tästä läheltä kyllä. Mulla on tuossa neuvotteluja jo ollut niin saadaan tästä ihan läheltä ihmisiä, niin ei meidän tarvitse niitä syöttää ja elättää täällä. Tässä on tää polku. Elikkä toi tolppa tossa, mikä lie varmaan vanha pampu tai joku, niin se on kulma. Tai siis meidän tonttihan jatkuu, mutta sitten tuolla on seuraava koukos. Niin se menee siihen. Mutta aitaus tosiaan pitää sitten laittaa sillä lailla, että se menee täältä. Ja sitten tietysti tosta lähtee kans toi koukos, ei ole raja, vaan toi. Eli tuolta sitten aita myös. Ja tämä oja täytyy siivota, koska se on tärkeä meille sitten vedenkeruuseen tulevaisuudessa. Ja mä en ole itse asiassa monta kertaa itse edes ehtinyt kävelemään vielä tällä puolella, mutta mennään. Mutta niin kuin näette, se on aika rytölä. Ja tähän täytyy todennäköisesti useampikin niin kuin ylitys tehdä. Että sä voi, jos täällä on vihanneksia paljon kasvaa, niin et sä voi hyppiä tämän ojan yli. Tietysti tuolla näyttäisi vähän paremmat, mennään kattoon, mutta mulla on hiukan toi selkä nyt semmonen, että mä en viitti kauheasti pomppia, mutta voitte niinku kuvitella, että tässä nyt molemmin puolin menee aita ja sit siitä kasvaa, niinku että et sä näe edes tänne meidän puolelle. Mut kävellään tonne. Hiukan on liukasta, täytyy mennä varovasti, kun sataa ja sataa. Se on ilmeisesti sellainen paikka, missä joskus niin kuin ajateltu kulku. Joo, tässä ei ojaa paljon ole. Toki se pitää kaivaa ja tehdä sitten niin kuin jonkunlainen silta siihen. En mä uskalla astua tonne, kun se saattaa olla upottavaa, mutta päästiin helposti yli tästä. Niin kuin näette, niitä ihan täynnä. Tää on nyt aika uutta tuhoa, kun toi arska kävi täällä touhuumassa. Tää puoli on hiukan hankalempi, että meidän täytyy tänne keskittää sellaisia kasveja, mitkä on ei tykkää varjosta. Kun näitä banaaneja täältä pistetään pois ja niitä lähtee ihan lähiviikkoina aika paljon, niin kyllähän tänne sitten enempi valoa tulee. Mistäs mä pääsen hyvin? Etteikö ole töitä Timolla vähän? Siihen on jätetty koukos. Noin voi myös käyttää grillihiilinä. Eli joo, tästä mä pääsen. Tässä on aika hyvä käytävä itse asiassa. Yllättävän paljon noita silit vielä kasvaa, mutta se on kuukausi ehkä, niin sitten ne saa pistää pois, niin nämä saa siivota. Mutta en mä tälle puolelle keskity. Mutta tuolta tulee toi koukos ja sitten tähän. Siinä on Zemelina ilmeisesti. Onneksi on tällä puolella, niin kuin pohjoisen puolella. Niin osoittaako se ihan suoraan pohjoiseen, mutta täytyy hiukan katsoa mihin astuu, että ei ole mitään. Mennään nyt tästä rajaa myöten vähän. Yllättävän hyvin täällä on chili. Ei ole toi
kookoksen lehtiä. Tää onkin yllättävän pitkä. En muistanut täältä. Mulla on tää puhelin. No niin, siellä oli yksi sammakko. Tämä tarkoitti just, että mä astun niiden päälle. Mutta sammakot on aina hyvä merkki. Mennään tosta. Ja sitten toinen mikä on, niin hämähäkiverkot. Ne on inhottavia. Nyt tulee naama. Eli tossa on raja. Loppuu tohon. Ilmeisesti. Tässä on pieni oja, mikä on todella hyvä. Mikä pitää myös siivota. Töitä. Täytyy joku puhelin nostaa. Tuossa on naapurin paikka ja siinä on... Ei se näy nyt tähän. No näkyy se hiukan, tuossa on jo talo ihan lähellä. Ja siinä menee polku kanssa. Eli... Ja siinä menee yksi hämisen. Mä tiedän näkyykö se teille, niin... Ei mennä sitä nyt kiusaamaan. Toivottavasti. Eli aika rytölä on tää. Tää on ollut tosi hoitamatta. Mutta selkeästi täälläkin menee nämä linjat, mitä me tullaan sitten käyttämään. Eli, ja täytyy nyt sitten miettiä tulevaisuudessa, että käytetäänkö me vaan ton isomman osan käytäviin niin kuin kanoille ja kasvatetaanko me täällä sitten jotain. Älkää kysykö vielä, että mitä, koska jos nämä banaanit pysyy pitempään tässä, niin tässähän ei ole valoa tarpeeksi oikein kasvattaa muuta kuin salaattia tai jotain vastaavaa. Mä joudun kiertämään nyt täältä vähän. Toivottavasti tapaan monta sammakkoa. Eli tuolla menee toi rajaoja. Siinä on tulos uusi kookos. Jos ette ole nähnyt millainen on uusi kookos, niin se on tommonen isot lehdet jo. Ja se antaa, mutta riippuu lajikkeesta, niin saattaa antaa jo ihan kohta kookoksi. Silloin se on helppo kerätä, mutta sitten kun ne on tuolla, niin ei ole enää helppo. Mä vähän kierrän täältä. Täällä on kaikenlaista ei asiaan kuuluvaa kasviakin. Ops, tää on vähän jyrkempi muuten täällä puolella. Tässä näkyy toi toisen puolen. Mä veikkaan, että se kokonaisero on yli 2 metriä. Mut tässä se taitaa olla vähän enemmän. Ehkä 3, en tiedä. Ei kyllä nyt suurta merkitystä. Mihin me päädyttiin nyt? Täällä on tosi paljon chiliin, ei ole kerännyt nyt. Laiskottaa työntekijä. Eli se jatkuu tässä se. Miten se sitten menee? Mistä mä kierrän? Tästä. Okei, nyt me tullaan jo tähän polulle. Ja täältä. Tähän polulle. Parempi kävellä ja näyttää. Ylikuumentuu taas tää mun puhelin, kun lataa, niin se ei kestä. Toivottavasti nyt toimii. Vielä niin varmaan toi kulmaus tossa kuuluu myös ja sitten noi kookokset on taas niinku raja. Mä menen nyt tästä. Tässä on vähän varjoakin, niin kiva. Ja selkeästi näkee tää. Tässä on itse asiassa vähän leveämpikin linja jätetty, eli tässä voisi jotain sellaista niin kuin aurinkoa tarvittavaa. Tuossa on hiukan noita varjostavia, mutta esimerkiksi jos toi ottaa nyt tulta niin kuin toi munakoiso, niin tähän voisi vähän enemmän laittaa sitä
Mutta hyvin selkeästi näkee, tuossa naapuri. Mahtaako siinä joku asuu? Aika karun näköinen on sekin, mutta tuolla on toi Arskan serkku. Siinä menee viimeinen. En nyt rupea laskemaan, mutta tässä menee nyt tämmönen pieni ojani. Mutta joo, niin kuin näette, niin mistäs mä otan tuolta. Tuolla näkyy teltta. Näkyykö se teille? Toivottavasti. Niin ei tää niin kauhean pitkä oo. Mutta tässä on niinku jyrkempi ja tässä on niinku tontin alin osa. Myöskin toi laskee tähän näin, eli kaikki veden voisi kerätä tehdä tähän niinku alueelle lammen. Silloin on myöskin kuivalla kaudella tarpeeksi sadevettä kasteluun. Joo. En tiedä mikä puu toi on. Todennäköisesti ei hyödyllinen. Pistetään poikki, jos se on meidän puolella. Saadaan enempi valoa. Mutta tällä puolella on tosi paljon valoa. Eli tosi hyvä kasvattaa. Kyllä se maissikin ja noi tarvii valoa. Että toi yläpuoli on hiukan liian tiheä. Tää on pisin niin kuin raja. Tää on, mitä tää on? Ainakin 50 metriä. Ehkä vähän enemmänkin. Nyt näkyy hyvin mun keittiö. Näyttää tästä tosi, mutta ylhäältä päin kun katsoo tänne, niin on paljon kauempana. Tuntuu ainakin. Joo. Ehkä ymmärrätte, kuinka paljon tässä on mulla töitä. Mä nää kaikki siivoja laitan, että on ok ja pystyy sitten kasvattaa ja tuottaa ruokaa. Mutta tässä on tarpeeksi tilaa kyllä, että taas oli sammakko. Hyvä, ne on hienoja eläimiä. Täällä on pudonnut koukosta vähän enempi. Joo. Eli tää on nyt sit täältä kun tulee, niin varmaan toi koukos on varmaan kulma. Ja sitten toi täältä tää ei todellakaan suoraan. Eli siitä täytyy hakea sellainen kompromissi. Ehkä toi koukos jää ulkopuolelle aitauksen. Siinä on myös jotain lannotetta laitettu, että ne saa ottaa ne omalle puolelle. Niin mä saan aidan tehty. Kyllä mä haluan, että se on näiden koukosten tällä puolella. Katsotaan nyt mitä ne sanoo. Ihan kivat maisemat täältä. Mä luulen, että tää on kans Arskanäitin aluetta, mutta se on vaan kynnetty ja mä en ainakaan näe mitään. Ehkä on voimat loppunut. Mutta tähän ne laitto okraa ja näyttäisi olevan maapähkinää, muuten enempi tässä. Onkohan siihen se laitettu okraa vielä? En tiedä, mutta toi on maapähkinä. Tässä on tämmönen kans vähän laajempi avoin alue meidän puolella. Ja ei siinä, mutta voitte kuvitella, että kuitenkin joka tapauksessa tästä kun tulee aita ja joka paikassa missä nyt kierrettiin plus sen polun tuolla niin molemmin puolin on niinku aita. Ja pelkästään sen rakentaminen on aika homma ja sitten siihen rakentaa
niinku teline. Onko se teline trellis? Kommentoikaa joku, jos sillä on parempi suomenkielinen nimi. Niin sitten missä kasvatetaan niitä. Eli tähän tulee 2,3 metriä korkea kasvimuuri. Noita, mitä ne on, viiniköynnöskasveja, siis mitkä kasvaa ylöspäin. Ei viiniköynnöksiä, ei rypälettä. Toistaiseksi ainakaan. Ehkä laita, jos riittää. Siihen on joku jättänyt jotain. En tiedä mitä. No, täällä näkyy jo vähän okraakin, mutta heillä on tämmöinen kumppanuuskasvatus, eli okra ja maapähkinä. Maapähkinät on jo hyviä kyllä. Ja täällä näkyy näitä linjoja. Ja tässä nyt näkyy sit kuinka paljon roskaa. Mun täytyy nämä kaikki siivota. Voi hyvä ihme. Tässä näkyy nyt tää mun ensimmäinen siivottu linja. Miltä ne sitten näyttää, kun ruvetaan kasvattaa. Joo. Täältä me aloitettiin varaston kulmalta ja tähän me päätetään. Eli tästä se alkaa sitten se aitaus. Menee tonne ja sitten tonne ja takaisin ja sitten sama siellä toisella puolella. Mutta oikein tässä taloudellisessa tilanteessa mä en pysty palkkaan apulaisia kauheasti ennen kuin tää rupeaa tuottamaan. Tästä näkee kuinka vähän on enää pampua. Mun täytyy sitä nyt niinku tilata ja miettiä, että mistä mä se sit maksan, mutta joo. Kommentoikaa mitä mieltä olette, minkälainen farmi on ja nyt on ainakin kunnon esittely tehty ja nyt näyttää keli niin hyvältä, että mä jatkan joko lattian tekemistä tai sitten menen takaisin tonne alas ja rupean noita moringapuun tikkuja laittamaan, jotta saadaan moringaa. Mutta tosi paljon kiitoksia, kun olit mukana taas ja peukkua, tilausta, kaikkea mahdollista, niin homma jatkuu.